Moikka! Eli siis mä oon tehdä nyt tän kuorien esittelyvideon, mutta on kysytty koulussa sitä niin paljon, niin mä haluaisin tehdä nyt kuorien esittelyvideon. Niin, mä värjäsin pinkiksi tukaan vähän aikaa sit. Ja mennään videon pariin. Eli siis, mulla on näin paljon kuoria. Ja mä kokeilen esittää mun ekoja kuoria, mutta ne on tällä hetkellä mun puhelimessa ja mun puhelin on laturissa. Ja niin mä teen mun tietokoneella video. Niin. Tässä on niin huono, että älkää välittää, jos mulla on niin kun ääni tosi hiljainen, koska tässä pitäisi huutaa, mutta kun mulla on ääni ihan lopussa, niin ootko ehkä mun melkein ekoista kuorista. Elikkä ne on tämmöiset Tigerista ostetut kuoret. Ja ne oikeesti pikkusen oransseimmat, mutta tässä ne on nyt tämmöiset. Ja ne on silikoonia ja about, olisiko 3-4 euroa, en mä muista. Okei. Ja nää oli mun äidin, mut kun mulla meni puhelin rikki, niin se vetin korjaukseen. Niin mä lainasin äidin puhelinta ja oho mun pussikortti. Niin mä lainasin tämmösiä kuoria, jotka on tosi rikkinäiset. Ja nää oli jotain, en mä tiedä missä äiti on ostanut, varmaan olisiko Ranskasta, en mä tiedä. Ja nää sain yhdet mun kaverilta, Siniltä. Nää on ihanat, tai tämmöset, missä voi katsoa leppää. Ja niissä on tommosia ihania kuvioita. Ja sit mulla on vielä siihen Samsungiin tällaiset pinkit. Ja nää oli Glass Uussa niitä about 30, varmaan joo. Niin tällaiset ihanat Samsungin kuoret. S4. Ei oo mini eikä mihinkään, vaan S4. Sitten mä voin ottaa eBaystä tilatut kuoret. Mulla on vaan yksi, koska muut ei vielä tullut. Oho, no, mä ihanat tämmöset pehmeät. Ja sitten kun mä oon tossa mun kouluun, ja yksi mun kaveri, se on tuolta Ruohuvuoren alasteita, niin se oli tälleen, oi miten se pieni pupuji. Hän oli kännykällä vaan siinä. Eikä tosi nerokkaat, jos haluaa olla kännykällä koulussa. Sitten mä en paljon näitä pidäkään enää. Odottakas mä etin ne. No niin, kun nää on nää on täältä, tai ei Glitteristä. Nää on läpinäkyvät. Aika hyvinkin läpinäkyvät. Niin, ja tietokoneella. Tästä näkeekin, kun mä on tietokoneella. Niin, tämmöset, mutta nää ei oo ihan läpinäkyvät. Meidän niissä on tämmösiä. Jotkut tulee olla samanlaisia, mutta mä en tiedä, onko tässä kaikki. Mutta yhdet on tämmöset ruusut. Ja yhdet, nää on ihanat. No mutta, jos ei, mä yritän sillä, että ei kestäisi paljon, koska tää vie kuitenkin mun muistia. Niin ne on tämmöset. Koska mä en halua tehdä tästä kovin pitkää videoita, en oo kestänyt 4 minuuttia, niin jatketaan. Sitten on nää, mä en pidä näitä ikinä, koska mä en tykkää tosta isosta reiästä. Ja niin, kattokaa, tossa on tommonen webbikamera. Kakkakamera. Niin tämmöset Glitteristä 20, joo. Ai niin nää oli myös 10 Glitteristä. En muista mistä nää oli. Mutta näitä mä en pidä paljon enää, koska mä en tykkää tämmöisistä paljon enää näistä silikonikuoreista. Mutta nää oliko 15 euroa. Ja sitten
Nämä on tämmöiset. Nämä oli kirppiksellä, mun äiti osti nämä mulle. Olisiko joku 2-3 euroa, äiti sanoi ainakin silleen. Sitten tämmöiset. Ja nämä oli Tigerista, olisiko 2-3 euroa. Näitä mä pidän kyllä tosi paljon hautajaisissa. Mä en tiedä mihin tää häntä on kadonnut, mutta tämä oli Kepinaulekarhu. Mä sain nää kaverilta, yhden Maramilta. Niin tämmöiset silikooniset. Mulla on tosi paljon silikoonikuoria. No, ehkä mä näytän nyt mun tablettikuoret, mutta mulla ei ole tablettia tällä hetkellä tässä messissä. Mutta tämmönen jalo. Niin, tämmönen jalokuori. Mä ajattelin antaa tää mun mummia, koska mun tabletti meni vähän aikaa rikki. Tätä voisi pitää tällä. Sitten nää on Tigerista. Nähän kuului semmonen tämänlainen tarrakuori. Mut mä en tiedä mihin se on mennyt. Ainakin mennyt jossain. Oisko tippunut lattialle. Ja mennyt ihan paskaksi. Niin. Oisko 4 euroa 5 euroa. Oho. Ja sitten nää on Glitteristä. Perhosia. Hei, sopiks teille jos mä näytän? Ei puu. Mä feijasin jo tässä kohtaa. Tää on mun lempparit. Jätkikuoret. Tää on helppo ottaa selfieä niinku tällainen. Tosi helppoa. Sitten nää on No tämmöset söpöt, jotka pitää kiinni kännykästä. Niin nää oli Glitteristä 10, joo. Ja nää mä sain synttärilahjaksi yhdeltä viiviltä. Mut nää on ihanat, mut mä en raski pitää näitä, koska nää menee helposti rikki. Ja nää oli kai H&M, mut mä en muista hintaa enää. Olisiko 10-2. Koska se on hirveän kallista. Sitten mun lempparit ihan ehdottomasti, mä ostin nää mirhoja, mutta vesimelonit. Glitteristä 10. Sitten nää on myös siitä kaupasta, mistä mä ostin ne Get Can't Go Shopping. Niin nää mä ostin samasta kaupasta, oota. Sitten mä ostin vielä nääkin samasta kaupasta. Nää 3 mä ostin samasta kaupasta, mutta mä en muista mikä se nimi oli. Sitten nää on Ranskasta. Ja näiden merkki on joku Modern Fashion. Ette varmaan näe. Mutta nämä mä sain Täliltä, joka oli Ranskassa ja ostanut nämä tuijaiseksi. Sitten nämä mun luokkakaverit on Zahroilta. Siis aivan ihanat, mutta mä en halua näitä käydä, koska mä nolaan itteni, jos mä pidän tämmösiä käijäsiä. Ootaks Sitten nää on Glitteristä. Kaikilla on melkein tämmöiset, mutta mä olin mun siskon kuvan tuohon. Nää oli 10. Näistä mä en halua. Kaikilla on tämmöiset asettikuoret. Sitten Tigerista. Tämmöiset. Sitten nää oli mun viimeiset kuoret. Tämmöiset. Mut mä nyt lopetan ja liian paljon kuoria mulla on. Ootas kertaa. Näin paljon kuoria. Moikka!